Mikä hiippailee varjoissa? Onko se mies? Onko se eläin? Onko se mieseläin, ihmiseläin? Sillä on silmät. Niin kuin syksyinen yö. Hän vaanii norsuja Pääsiäissaarella. Yksikään kärsäkäs ei ole turvassa, saatana. No mutta mysteeri selviää. Se on tietenkin Sly Cooper. Sly Cooper. Kolmas kerta toden sanoo. Sly 1 loi ikonin, Sly 2 loi täydellisen gameplayin ja Sly 3 masteroi sen. Tämä on, naiset ja herrat, se missä Sly Cooper-sarja piikkaa. Ja koko franchise onkin ollut sen jälkeen vähän... Tämä on minun lempislaipelini tällä kertaa. Nyt on semmonen päivä, että Sly 3 on minusta parempi kuin Sly 2. Joskus se on toisinpäin, mutta pointti on se, että minä rakastan molempia yhtä lailla. No niin, Sly, seikkailu alkaa ja vihdoin viimein. Sinun kamerastasi puuttuvat reunat, kun tämä on HD-laatu ja niin leveä kuva. Loppuoperaation ajan koodinimesi on listiperaatio. Tykistö, pystytkö sä varmasti siihen? Erinomaista radio-ohjaus! Pelastusryhmä! Kai sukellustiimi! Tomi on aika! Televisio, mikroauto, uuni ja videonauhuri. Olemme hommanneet vähän uutta porukkaa tänne ja joo, sori, että ne näkyvät mustana tossa, miltä palo lamppu, niin he eivät oikein näy. Oo, mutta keitä ovat nämä Koplan uudet jäsenet? Mitä ihmettä? Missä on vanha trio Sly Bentley ja kolmas? Mikä on konteksti? Miksi emme näe heidän kasvojaan? Mikä täällä on nyt niin perkeleen salasta, ettei voida näyttää, kuka meidän jengi on liittynyt? Tämä on lopun alku. Ei ihmekään, me aloitimme lopusta, joo. Hyvin alkaa tämäkin. Humalapäissä me aloitimme pelin lopusta. On kyllä ihan päin vittua ohjelmoitu tämä peli. Ei ihmekään, että kaikki pitää olla kakkosta parempana. Ja norsut tippuvat taivaalta. Mikä on tämä mystinen saari? Onko tämä Tammisaari? Pallo pyytää agentti Monarkialta ovea. Loppu. What the fuck? Oho, voi ei, spoilers. Vaikuttaa siltä, että meidän sukellusagenttimme unohti Blackfacein laittaa, minkä takia hän näkyy ihan pirun kirkkaasti tuolla, eikä ole mustana, vaikka piti. Sääli, että et näe vaimolasi enää koskaan. Herra? Pelkään, että myrkytin vaimolasi. Pahoittele, Richards, mutta en siedä vaimolasi. Kuka on tuo mystinen violetti eläin, jolla on täydelliset värit? Herra! Onko hän herra? Näkyttää siltä, että hän on pomo täällä, kun puhuu kenkäpuhelimeenkin ja settiä. Hänellä on uusinta teknologiaa vuonna 2005. Nokian tiiliskivi. No herra! Sinä et tule estämään minua pääsemästä tuonne, koska olin menossa sinne nyt. Täällä on laitettu just sopivasti kaikkea esteitä, josta minä pääsen taidollani ohitse, että aika epic fail, jos oli tarkoitus olla Sly Cooperin kestävä turvatoiminta, no niin. Onneksi minä kuulin herra sanovan, mikä tämä koodi oli, kovaan ääneen hississä, kun salakuuntelin häntä ja hänen kuolevaa miestään. Tämä on surullinen päivä hänelle, mutta ilonpäivä minulle, sillä sattuman kauppaako yhteen sattuma. Holvi on minun naamani muotoinen ja avaimen reikä. Siihen menee vain ainoastaan minun keppi. Hui, Samperi, ajatteli Sly Cooper. Nyt kun holvit aukee ja ansat laukee. Hui! Holvi kuuluu Cooperin suvulle. Joo, älä lähde sinne ollenkaan. Joo, mä asun tossa. Saattaa suomata. Sä et nyt lähde tästä, kun poliisi odotellaan. Minä olen darts-mestari, heitin tekan paljalla kädellä 10 metriä. Suoraa rataa. Se oli unitikka, mutta hän ei nukuttautunut. Hui, nyt sukkelaa, meidän täytyy lähteä äkkiä samaa reittiä takaisin, koska meillä ei ollut pakosuunnitelmaa. Nyt äkkiä, Bentley, et sinä voi mennä ensin, minä olen meidän johtaja! Ai nytkö me vaan meinaa paeta, hui saatana. Paineeseni on totta. Herra poika.
herra junior. Lempinimeltään Viikari. Joo joo, hoidetaan tämä nyt alta pois. Maista tätä! No tänne tulee! Ei täällä ole suojaa, täällä on vaan nurkka, jonne hän pystyy ulottumaan pitkällä käsillä. Ja nyt sinne... No voi herra, ainoa asiasta pelisarja me tunnistettiin. Ah! Ei! Olen niin heikko mies. En nä... Silmäni muljahtaa, että näin vain valkuaisen. Se meni niin kuin sanotaan. Totuus tulee lapsen suusta. Kuka ei halua päältä tämmöset taljaivonkaan? Mä synnyin keskiviikkona. Kotiimme hyökännyt jengi vei minut kodistani. Eks me voidaan hoitaa tää asia jotenkin sivistyy? No hoidetaan ihmeessä! Orpokoti ei ollut hassu. Siellä mä tapasin Elini luovuutta ja niin Bentlin, joka aina ajaan. Ja mörin. Paska me luultiin, ettei porno koskaan loppuisi. Mikä teki siitä vaikeampaa, kun lopulta kävi... Runkkasin liikaa. Silloin mä tapasin Max Weenin, joka väitti tehneensä keikkaa isäni rinnalla. Mutta päästäkseni käsiksi mörin perseeseen, mä olin valmis maksamaan... Salamat välkky, otamme vähän kuvia uudesta logostamme, sillä tämä on Sly 3, Konnien kunnia, englanniksi Honor Among Thieves. Ja neliönäppäimistä tiedämme, että kun kirja on kiinni, kaikki on turvassa. Perverseimmät salaisuutemme. Mä ajattelin, että meidän täytyy taidomme kerrata, kun viime pelistä on niin pitkä aika. Huomaatko muuten, että olen pyörätuolissa? Ei estänyt jalkojen paskaksi meneminen minua niinku... jatkamasta uraani varkaana. Mikään ei voi pysäyttää meitä, eikä sinuakaan. Eikä edes tämä haaste, jossa sinun täytyy kääntää kameraa. Eikö tuo äskeinen leveli mukaan ollut tutoriaali jo? Minä opin sinä, että yhdellä sauvalla liikkuu, toisella kääntää kameraa ja... Nyt kuulkaas. Te aliarvioitte minun pelaajan älykkyyttäni aika pahasti. Sly on niin done. Sly on semmonen asento, että hän on niin done kaikkien näiden helppojen lasten haasteiden kanssa. Kuulkaas, tämä saattaa olla +3, mutta ei tämä nyt mikään lastenpeli ole. Tässä poltetaan tupakkaa. Ryömit rotankolon lävitse. Nyt olemme valmiita Cooperin holviin. Thank you.